Olen saanut elämänuskon takaisin. Minulla on paljon suunnitelmia, paljon unelmia. Asiat ovat nyt ihan hyvin. Äidin ja isän kuolemastakin olen selvinnyt ihmeen hyvin. Välillä ikävä on tietenkin kova. Asun välittävässä paikassa, jossa on hyvä olla. Ja minulla on rakkaita ystäviä. Minulla on niin paljon pahaa oloa takanani. Minua on kiusattu. Olen pyörinyt itsesäälissä ja masennuksessa. Olen tuntenut itseni todella yksinäiseksi. Olen yrittänyt päättää päiväni. Päihteetkin tutuiksi tullut on. Syöminen on ollut ongelma. En ole ollut sinut itseni kanssa. Koulu ei ole sujunut. Suljetut laitokset on tullut tutuiksi. Mutta tahdon teille kaikille viestin lähettää. Kuilun pohjalta pääsee pois. Minä olen päässyt ja uskon, että kun saa apua, jokainen rikkinäinen sielu pääsee pinnalle. Tämä tarina alkaa 5. luokalta. Vaihdoin silloin koulua ja minua alettiin kiusaamaan, muun muassa haukkumalla ulkonäköäni. Yläasteella minua jopa lyötiin ja päälleni syljettiin. Runo kiusaamisesta. Te minua haukuitte ja päälle vielä nauroitte. Ulkonäöstäni löysitte aina jotain vikaa. Näin kun teitte, minun koulunkäynnin ilon pilasitte. Koulumatkalla päälleni syljettiin tai sählymailalla lyötiin. Rumaksi sinäkin haukuit minua, minä silloin uskoin sinua. En halunnut enää törmätä sinuun, sinä aiheutit pelon minuun. Kiusaaminen vaikutti itsetuntoon, mielenterveyteni meni huonoon kuntoon. Olisin halunnut jollekin kiusaamisesta kertoa, pahasta olosta puhua. En silloin siihen pystynyt, se tapahtui vasta nyt, kun olen aikuiseksi kypsynyt. Olen joskus miettinyt, miksi minua kiusasitte. Todella pahaa teitte. Onneksi elämääni on tullut ihmisiä, jotka minut on saanut uskomaan, että arvokas olen vaan, en ruma ollenkaan. 8. kiusaaminen loppui ja tilalle tuli ongelmia koulussa ja päihteiden käyttöä. Koulussa muun muassa häiriköin ja lintsasin. Vakavan masennuksen takia jouduin nuorten psykiatriselle osastolle. Osastohoidon jälkeen aloin vähitellen erkanemaan kavereistani ja syrjäydyin. Koulukaan ei sujunut, vaikka olin vaihtanut erityiskouluun. Lintsaaminen vain jatkui. Olin yksinäinen ja syrjäytynyt. Runo yksinäisyydestä. Yksin sängyssä makaan, vain nalle vierelläni. Yksinäisyys sydäntä raastaa, vie halun elää. Itken niin kovasti. Kuinka paljon ihmisestä lähteekään kyyneleitä? Olen niin yksin. Ei ketään, joka kyyneleeni kuivaisi pois. Ei ketään, joka vieressäni istuisi. Ei ketään, jonka kanssa ajatuksia vaihtaisi. Olo on kamala. Kolstelen sängyssä. Rutistan nalleja ja toivon, että joku tulee ja pelastaa minut yksinäisyyden kuilusta, josta en omin avuin pääse pois. Toivon, että puhelin soisi ja joku kysyisi, voinko olla hänen kanssaan. Joku kysyisi, kuinka voin. Yritin suorittaa peruskoulua loppuun kansanopistossa. 18-vuotiaana menin psyykkisesti niin huonoon kuntoon, että jouduin aikuisten psykiatriselle osastolle. Koulu jäi taas kesken. Siitä alkaa laitoskierteeni, joka kesti yhteensä 20 vuotta. Olin ensin yhteensä 4 vuotta osastohoidossa. Runo osastolla olosta. Osastolla vietin vuotta monta. Oli siellä oleminen välillä todella onnetonta. Tuntui, että olin vankilassa, vieraassa huoneessa, en omassa. Oli siellä seinien väri pelkkä valkoinen. Siellä meni vuodet nuoruuden, en päässyt niitä elämään iloiten. Tuntui, ettei minulla ollut tulevaisuutta, ei ollut oveen suljettuun avainta. Kun eristyksissä makasin, mietin, miten saisin elämäni takaisin. Kaikesta huolimatta osasto oli paikka turvallinen, koska itseni vahingoittaminen oli tapahtuma mahdollinen. Voimaa toi potilastoverini ja kaikki läheiseni sekä ystäväni.
Osastolta muutin ensin hoivakotiin, jossa asuin 5 vuotta. Hoivakodissa asuessani sain muun muassa tentittyä peruskoulun loppuun ja näyttelin parina kesänä kesäteatterissa. Siellä asuessani myös äitini kuoli, mikä oli tietysti vaikea paikka. Yksi ihanista asioista oli se, että sain uuden parhaan ystävän. Hoivakodilta muutin Hämeenlinnan palvelukodille. Asuin Hämeenlinnassa yli 10 vuotta. Ne vuodet sisälsivät niin todella hyviä hetkiä kuin vaikeampiakin. Kävin ammattikoulun ja harrastin laulua, laulaen palvelukodin bändissä ja käyden laulutunneilla. Olin myös työkokeilussa Ylellä ja opiskelin Helsingissä radio- ja TV-journalismia. Parasta oli ehkä työharjoittelu MTV:n uutisissa. Alkukesästä 2017 minulla alkoi tulemaan lisää psyykkisiä ongelmia. Silloin isäni kuoli syöpään ja minun oli vaikea olla palvelukodilla. Myös muun muassa tärkeä ja pitkäaikainen omaohjaajani vaihtoi työpaikkaa. Minulla oli myös melko rankka kouluvuosi takana ja epätietoisuus tulevasta. Tästä alkoi vaikeat vuodet, joiden aikana olin välillä muun muassa psykiatrisella osastolla ja minulla oli haasteita palvelukodilla. Minulla oli myös fyysisiä sairauksia, kuten aivoista löytynyt kasvain. Se oli onneksi hyvälaatuinen ja saatiin pois leikkauksessa. Hyvä juttu oli se, että minulla alkoi musiikkiterapia, jossa pystyin puhumaan ongelmistani. Sain käydä siellä monta vuotta. Laitoksessa oli asukkaita paljon ja kärsin siitä. Yksi asia, joka oli minulle vaikea asia, oli se, että ohjaajat vaihtuivat päivän aikana ja välillä joku vaihtoi työpaikkaa. Minulle otti koville eräiden ohjaajien lähtö, kun olin kerennyt heihin kiintymään. Ohjaajat olivat kiireisiä, eivätkä aina kerenneet pysähtyä juttelemaan tai olemaan tukena. Jossain asumispaikoissa koin välillä olevani todella yksinäinen. Varsinkin, jos oli oma kämppä eikä ollut toista asukasta seurana, ja jos muutkin asukkaat olivat omissa kämpissään. Monesti oli niin, että asukkaat tykkäsivät olla omissa kämpissään tai huoneissaan, ja jos yritettiin keksiä jotain tekemistä, esim. Pelailua tai leffan katselua, niin kukaan ei halunnut osallistua. Varsinkin joulut laitoksessa olivat vaikeita. Kun jouluaaton iltana katselin yksi TVtä omassa huoneessa ja mietin, miten läheiset viettivät joulua omien perheidensä tai läheistensä kanssa, tuli minulle henkisesti todella paha olo ja useampana jouluyönä olen itkenyt itseni uneen. Pahimmillaan olen saattanut jopa viilellä, kun paha olo ei ole helpottanut. Kaipasin palvelukodilla asuessani sitä, että asukkaita olisi ollut vähemmän, yhteistä tekemistä enemmän ja että olisin kokenut, että paikka olisi ollut kodinomaisempi, turvallisempi ja rauhallisempi. Eli kaikkea sitä, mitä perhehoidossa on. Perhehoidosta kuulin ensimmäisen kerran kesällä 2022, kun minulla oli palaveri palveluohjaajan kanssa. Kiinnostuin asumismuodosta heti. Elokuussa olinkin jo ensimmäisellä tutustumisjaksolla. Toisen tutustumisjakson aikana tein ison ja vähän vaikeankin päätöksen, muutanko perhehoitoon vai jäänkö asumaan palvelukotiin. Perhehoidolla tarkoitetaan henkilön ympärivuorokautisen huolenpidon järjestämistä hänen oman kotinsa ulkopuolella yksityiskodissa. Lasten ja nuorten lisäksi perhehoidossa voi olla myös aikuisia kehitysvammaisia, mielenterveyskuntoutujia tai ikäihmisiä. Perhehoitoon voi päästä palveluohjauksen kautta. Eri hyvinvointialueilla järjestetään perhehoitoa eri määriä ja eri tavoin. Tein oikean päätöksen, kun muutin perhehoitoon. Ensimmäinen viettämäni joulu perhehoidossa oli yksi parhaista jouluista, mitä minulla on ollut. En ollut yksin, vaan minulla oli ihmisiä ympärillä. Oli oma porukka ja vieraita. Muutenkaan en koe olevani yksinäinen perhehoidossa. Perhehoidossa muun muassa pelataan ja katsotaan TVtä yhdessä. Mutta jos haluaa olla yksin, se onnistuu, kun on oma huone. Alussa oli outoa, ettei asiat tapahtuneet tiettynä kellonaikana tai että jääkaapista sai itse ottaa vaikka maitopurkin.
Minusta on kiva, ettei lääkkeitä tarvitse jonottaa tai ettei ole pitkää jonoa ruokailuun. Olen yllättynyt, kuinka paljon minulla on ollut opittavaa perhehoitoon muuttaessani. Olen myös huomannut, kuinka hyvin pystyn tekemään asioita, mitä minulta ei ole palvelukodilla vaadittu. Runo perhehoidosta. Perheen löysin uuden. Pääsin rakentamaan paremman tulevaisuuden. Nyt en koe olevani yksin. Katsotaan TV:tä vieretyksin. Yhdessä asioita teemme. Ilot ja surut yhdessä jaamme. On tärkeää, että voidaan yhdessä pelailla tai leffaa ja TV:tä katsella. Nyt minulla hyvä olla on. Olen nykyään harvoin onneton.